Tervetuloa tänne Tampereelle. Me ollaan tosiaan mennyt kuvaamaan Tomi Haustalan stand-up showta. Ja nyt koska meillä on vähän ylimääräistä aikaa, niin aloitetaan tämä kuvauskierto aina tää Kirpputorilta. Voitaisko me mennä? Meillä alkaa kohta kuvaukset, että olette täällä kirpparin varassa. Ostan tästä tsekin armeijan, ja nyt se talvitaan. Perus tota helmikuun keli. Kyllä. Onneksi laitettiin lämpöisesti päälle. Käykääs koputtaa vähän ovea, onks täällä ketään. Saatiin koordinaattorikin tänne paikalle. Siitä tulee pääkameran paikat. Artisti saapuu kanssa paikalle. Täällä Tomi valmistautuu tiukasti illan vetoon. Hirveä stressi. Ihan kaava. Onneksi tottakaa. Iltaa vaille valmis. Onks artisti valmis? Ei tarvitse. On itestä kiinni. Ihan hirveä tuu. Mut hyvin vähän. Pitkiä on päivät, mut hyvää tulee.